Moi! Tällä kertaa testissä on Jeep Cherokee. Elikkä Jeppi. Tämä on erittäin mukava sisustukseltaan ja miellyttää tämä kojetaulu myöskin silmää, että se ei ole. Joissa amerikkalaisissa autoissa on jotenkin se muotoilu on niin erilainen, että se ei välttämättä eurooppalaisen makuun niin sovi. Mutta vaikka tämä nyt on, tässä on tämmöisiä pieniä nyansseja, mitkä on eri tavalla kuin eurooppalaisissa ja japanilaisissa autoissa, niin tämä on sellainen aika hyvin menee omaan makuunkin. Ja varsinkin toi kojetaulun päällä oleva tämä tila, niin amerikkalaisissa autoissa se on hyvin usein, se on semmoinen hirveän pitkä ja tasainen, vähän tämmöinen pöytämainen. Ja no niin se on tässäkin, mutta se on kuitenkin saatu tommosella pienellä muotoilulla, niin saatu ihan nätin näköiseksi. No penkit on tosi mukavat ja nämä on itse asiassa myöskin ilmastoidut penkit, eli täällä on tämmöisiä pieniä reikiä tässä naassa ja tuolta sitten saa ajotietokoneesta tai tuolta asetuksista, niin saa sitten puhalluksen myöskin sinne. Lämpimänä ja sitten viileänä. Ja se on itse asiassa aika jännä tunne, kun se jos se puhelus on täysillä, niin on vähän semmoinen ilmava olo niin sanotusti. Joo. Takapenkit on myöskin on tosi tilavat, että normaalitilanteessa siellä on takapenkkiistujilla on todella hyvät tilat ja mukava istua kanssa. Ne on muotoiltu ne takapenkitkin silleen ihan kivasti. Tälleen kun siinä on lasten istuin, niin yksi huono puoli, minkä huomasin, on tässä, minkä huomaan nyt, kun käynnistän auton. Tämä penkki tulee nyt sitten eteenpäin. Tämä on tietysti ihan hyvä juttu. Mutta sitten taas vastaavasti, kun auto sammutetaan se. Penkki menee takaisin tuonne taaksepäin. Ja kun toi lastenistuin kuitenkin on sen verran iso, että lapsen jalat on aika lähellä tätä etuistuimen takaosaa. Ja kun sitten vielä penkki tulee lähemmäs, niin mun on ainakin pitänyt aina joka kerta ennen kuin mä laitan auton virrat pois, niin huomauttaa, että jalat alas, ettei ne ole sitten mitenkään tällaisia, koska sitten siitä voisi käydä vähän inottavasti. Mutta tosiaan, kun siellä on isommat lapset tai sitten aikuiset, niin ne jalat on siellä alempana, niin silloin se ei niin kuin vaikuta mitään. Toinen juttu sitten, mikä tässä on vähän semmoinen huonompi juttu, on tuo tavaratila. Ja se on aika korkea, se on korkealla se pinta siinä, mutta se on aika pieni. Esimerkiksi muovipusseja ja tämmöisiä näin, niin niitä nyt sinne menee tosi paljon. Ja sidontamahdollisuudet on hyvät, että ne saa niinku eri tavalla sinne kiinni, ettei ne kaadu. Mutta se on aika pieni kuitenkin. Ja esimerkiksi lapsiperheillä, niin ei sinne tarvitse laittaa kuin tommoset matkarattaat. Niin ensinnäkään ne ei mene sillä lailla niinku pysty suorassa sinne, vaan ne täytyy laittaa poikittain. Ja kun ne laittaa poikittain, niin ne vie melkein kokonaan sen tavaratilan. Eli no totta kai siihen päälle sit saa laitettua ja sinne kulmiin jotain pienempää.
mutta se on aika lailla sen jälkeen käytetty. Mutta jos puhutaan nyt vain matkalaukuista, niin on tuommoinen normaalikokoinen matkalaukku, niin niitä tietysti olisi saada pinottu siihen päällekkäin. Mutta näin muuten isokokoisena autona, niin mun mielestä on semmoinen pieni epäkohta, että se tavaratila on niin paljon pienempi. En sitten tiedä, että miten siinä Grand Cherokeessa olisi, että jos se sitten olisi sen verran pidempi, että ne olisi siinä saanut sen tavaratilan myöskin sitten vähän isommaksi. Mutta ehkä sekin sitten selviää jossain vaiheessa, jos se tulee testiin. Mutta ehkä me käynnistetään auto ja lähdetään pienelle koeajolle lenkille. Autossa on automaattivaihteet ja sähköinen käsijarru. Ja sähköisestä käsijarrusta itse asiassa tuossa oli lehdissä juttua alkukesästä, loppukevästä. Oli, että jotkut näistä serokeista olisi tuolla Amerikassa niin kuin lähtenyt itsekseen liukumaan. Eli toi pelkkä P ei välttämättä sitten olisikaan pitänyt sitä paikallaan. Ja siinä sitten jutussa sanottiin sitä, että on tärkeä katsoa sitten tämä, että tämä käsijarru on aina kanssa paikallaan. No, mulla itselläni on tapana kyllä laittaa se käsijarru aina joka tapauksessa päälle, eli en ole siinä huomannut mitään. Mut ei siitä enempää. Peruutettaessa tähän keskikonsolin näyttöön tulee tosi laaja kuva tuosta takakamerasta. Ja siinä näkyy myöskin se ohjauslinja, mihin mennään. Sen lisäksi noi sivupeilit, ne kääntyy alaspäin, jotta siitä voi seurata sitten rengaslinjaa. Eli pystyy sillä lailla niin vähän tarkemmin sitten peruuttelemaan, jos on oikein ahtaat paikat. Sitten kun laitetaan taas eteenpäin menemään D-tä, niin ne peilit kääntyy tuohon normaaliin asentoon takaisin. Peilit on isokokoiset, niistä näkee tosi nätisti. Ja muutenkin tää näkymä on hyvä. Ratti on kohtalaisen paksu, mutta ainakin, no mulla ei nyt mikään kauhean isot kädet ole, silti tästä on ihan hyvä pitää kiinni. Tää ei ota puola. Ei ole mitenkään kauhean vahvasti muotoiltu, mutta silti ei se nyt tälle tarkoitetussa ajossa, niin se ei ole mikään semmoinen ongelma. Toi muuta kun lähdetään liikkeelle ja nopeus kasvaa yli 30, niin ovet menee automaattisesti lukkoon. Se on ilmeisesti alun perin tullut Amerikasta se tapa. Mutta nykyään se on melkein jokaisessa uudessa autossa kyllä se sama juttu. Tässä se ääni vaan, kun ne ovet menee lukkoon, niin se on aika semmonen metallinen kolahdus. Ja se kuuluu selvempänä kuin monessa muussa autossa. Mut en mä nyt tiedä, onko sekään semmonen nyt niin huono asia. Ainakin se sitten kuulee varmasti, että jaha, ne meni lukkoon. Ajaminen itsessään, niin tää on tosi tämmöstä pehmeetä. Eli tää on korkea auto, tässä on massaa jonkun verran, niin se myöskin tuntuu. Mutta sitten tää moottori, eli tässä on 2,2 litrainen 200 hevosvoimainen turbodiesel, niin kiihdytykset ja tommoset, niin ne on semmosia aika kuminauhamaisia. Eli siis kyllä tää kiihtyy ihan nopeasti, mutta se ei ole semmonen. Ne ei ole semmosia räjähtävän äkkinäisiä niinku joissain autoissa. Vaan se on niinku. Ne on paljon pehmeämpiä sillä lailla. Ja tossa tuli myös yksi roadtrippi meidän tehtyä ja se oli ihan päivän matka vaan. Mutta siinä oli aika monenlaista tietä. Oli soraa ja vieläkin pienempää tietä ja sitten oli ihan moottoritietä ja pikatietä, niin kaikissa alustoilla niin tää kulki tosi tasaisesti ja mukavasti. Ja tätä on isoista koosta huolimatta, niin tätä on tosi näppärä käsitellä myöskin tommosissa pikkupyörityksissä. Että jos täytyy jossain
pikkusella parkkipaikalla esimerkiksi kääntää autoa tai semmoista, niin se sujuu kyllä ihan hienosti. Toi mittaritaulu, niin siinä on kaksi ihan analogista mittaria. Toisella puolella on kierrokset ja sitten toisella puolella on nopeusmittari. Mutta sitten tuossa keskellä on tommonen pieni näyttö, missä niin kun ainakin tässä perustilassa, niin siinä näkyy motorilämpötila ja bensatankki, polttoaineen määrä tuossa alareunassa, ja sitten näkyy isolla sen hetkinen nopeusnumeroina tuossa keskellä. Mun mielestä siitä on tosi paljon helpompi katsoa se nopeus tuosta numerosta kuin mitä sitten taas tuosta viisarimittarista. Eli mä tykkään kyllä tuosta. Sitten siinä näytetään vielä sen lisäksi toi että missä asennossa tää vaihteisto on. Vaihteistosta vielä puheen ollen, niin tässä on tosiaan automaattivaihteet ja 9-portainen, eli senkin takia niin siitä on saatu semmoinen pehmeä ja toisaalta sitten saadaan kierrokset pysymään alhaalla. Ja se näkyy myöskin bensan kulutuksessa, eli polttoaineen kulutuksessa, että ei mitään bensaa syö, siellä dieseliä. Noin mututuntumalta, niin tää on tosi pieni ruokainen. Tai sitten tässä on iso tankki. Mä en kattonut vielä. Todennäköisesti se on aika iso. Mutta joka tapauksessa niin mä oon nyt tässä viikon verran ajanut tällä ja tosiaan Helsingistä tuonut sen tänne Varsinais-Suomeen. Ja sitten oli se yksi roadtrippikin ja kaikkea tuommoista noin, niin nyt ei ole tankillinen edelleenkään mennyt. Silloin kun mä sain, niin se oli jotain 750 kilometriä se range, mitä tää sitten sano. Ja nyt se on jotain 225. Eli todennäköisesti tasaisella ajolla, niin siinä 1000 kilometriä pääsis tankillisella. Pitää vielä noista spekseistä se tarkistaa, mutta tämmönen niin kuin se mututuntuma. Ja tosiaan siinä on todella monipuolista ajoa, että on kaupunkiajoa, maantieajoa ja pikkusta soratieajoa. Ihan maastoon en oo tämän kanssa mennyt vielä, enkä näillä näkymin menekään, mutta joka tapauksessa, että pieni ruokaselta tää vaikuttaa. Yhden semmoisen käsiteltävyyteen vaikuttavan asian mä huomasin tuossa. No yksi kohta, missä laskeudutaan moottoritien rampille. Ja se on vähän semmoista mutkikasta ja oikeastaan vähän semmoista S-mutkaa siinä ensin. Ja sit siitä tulee kohtuu semmoinen tiukka ennen kuin päästään siihen varsinaiselle kiihdytyskaistalle. Niin siinä kohtaa, kun kuitenkin pyrki sitten siihen sataseen niin kiihdyttämään mahdollisimman ripeästi, niin ratissa tuntui vähän, että nuo etupyörät olisi hiukan niin kuin päässyt. Se oli kuiva asfaltti, mutta ihan kuin ne olisi päässyt vähän sutimaan tai sitten vaihtoehtoisesti sortamaan vähän sivulle. Eli siinä oli vähän semmoinen tuntuma, että hetkinen. Siinä ei todellakaan ollut mitään semmoista, että olisi niin kuin auto lähtenyt mitenkään käsistä tai sillä, eli auto kyllä pysyi koko ajan hanskassa, mutta tosiaan niin sen tunsi ratissa, että siellä joku pyörän pito ei pysynyt ihan paikallaan.